Terve! Mä koitan kohdistaa tervapääskylle tämän videon ensisijaisesti Facebookissa olevalle sähköpyöräfoorumille, jos tämä hyväksytään sinne. Niin esittelen nyt tätä pyörää, mitä mä olen tässä rakennellut, siis ostanut Motonetista pikkulaukkuja ja muuta semmoista tähän ympärille, peilejä. Ja mä ostin tän viime syksynä tän pyörän, laatikkopyörän sähköllä. Ja Nihola, astetta isompi versio, koska mulla on kaksi isoa koiraa ja lapsi, niin autoa korvaamaan ostin tämän monestakin syystä, mutta ensisijaisesti siksi, että tykkään pyöräilystä. Täällä on lyhyet välimatkat ja haluan pelastaa maailman. No niin, aloitetaan. Tää nyt on tää kuomu aika hyvä pitää satoi tai paistoi. Tähän sivulle mä haluaisin oikeasti kunnon lamput, mitkä käynnistyisi täältä. Sellaista mulla ei ole. Olen onnistuneesti saanut nuo puristettua tuolta noin, mutta onneksi tää nyt ilmeisesti toimii kuitenkin vielä. Jos laittais täältäkin päälle, niin olisi varmaan helpompi. Noin. Jep. Voi minua. Harettaa. Niin. Mulla siis on tämä tässä, missä mä pidän mun kaikkia mahdollisia korjaus välineitä messissä ensisijaisesti, en mitään arvokasta. Tällä mä olin puristanut sen piuhan tonne väliin. Nyt mä irrotin tän sitä varten, että mä halusin kiinnittää kuvausta varten tommosen kotelon. Peilit mä hankin Motonetista. Lapselle juomapullo. Tää on siis rakennettu, tää systeemi on, että ton olisi voinut ottaa pois ennen kuvausta. Niin tää systeemi on rakennettu niin semmosesta pienen puhallettavan veneen melasta. Koska jollain tavalla mun piti keksiä, että miten mä saan sen niin, että se ei häiritse mun ajamista, mutta mä pystyn kuitenkin kuvaamaan tän kuomun yli. Kuomussa sisällä löytyy lapsen penkki. Tää on niinku tehty varmaan jollekin ranskalaisille pikkulapsille, kun tähän pitäisi mahtua kaksi. Mutta koska mulla on suomalainen isokokoinen lapsi, ei se mikään iso, niin talvivaateet on isoja, niin mä siirsin tämän keskikiinnitysnappulan tuohon keskelle, koska se nyt kohtalaisen helposti sinne sai kiinni. Ja mä käytän vaan yhdellä kiinnityksellä. Tuossa on sitten toinen penkkipaikka. Tuolla noin. Se huono puoli tässä on se, että jos ei tätä yhtään fiksaa, niin tää kolisee ihan helvetisti. Niin mä olen tänne laittanut tämmösiä, että mihin se tulee se penkki tähän kiinni, niin mä olen laittanut tänne tommoset pehmentimet. Pehmentimet, mitkä pitää sen sit silleen kiinni, että se ei kolise. Sitten erinäisiä laukkuja, mihin voi laittaa kypärät piiloa. Sitten kylmälaukku. Ja sekin siksi irti pohjasta, että kokemuksen syvällä rinta-äänellä voin sanoa, että jos tähän pohjalle laittaa kassillisen olutta lasipullossa, niin se korkki kyllä lähtee irti. Ja tänne sitten kun se laittaa, kun se ei ole siinä pohjassa kiinni, niin tai lasinen limpsapullo, niin se ei sieltä hytky. Se ei hytkytä sitä ihan sillä tavalla. En ole jaksanut pestä, eikä ole vielä tehty kesähuoltoa tälle pyörälle, kun ei ole rahaa.
rahaa, mutta hyvin se mun mielestä on toiminut. Ja nyt tähän ihan loppuun mä haluan testata tänne, että kuin hyvin tää sujahtaa tänne. Jos ei sujaa hyvin, niin sitten tehdään uudelleen. Minä en ole tämmöstä ennen tehnyt, niin en tiedä mitä pitää ottaa. Noin ikäästi. Hyvin se sieltä. Saisi 100 väliä. Ja ei muuta kuin heippati hei.